Ihan muutama sana tähän alkuun, että päästään sitten varsinaiseen asiaan, mutta ensinnäkin tästä, että tämähän on osa tätä meidän Suomi 100 vuotta juhlavuotta, jonka teema on tämä yhdessä. Tästä IPR-näkökulmasta on tietysti ihan kiva, että me tehdään tätä yhdessä, kuten jo alkujonossa sanottiin, että meillä on nämä kaikki IPR-asiat tässä pöydällä. Tämä vuosi on, paitsi tämä on Suomen 100-vuotisjuhla, tämä on myös suomalaisen patentin 175-vuotisjuhla ja PRH on 75-vuotisjuhla. Mutta näistä asioista myöhemmin, eli nyt jo mainoksena, että elokuussa juhlitaan näitä asioita paremmin. Yksi asia, joka tässä on tietysti hyvä muistaa, että me Suomen tämä nykyinen asema ja hyvinvointi aika paljon kiinni ollut kekseliäisyydestä, luovuudesta, innovoinnista. Et meillä on niin kuin kansakuntana varmaan uskoisin poikkeuksellisen semmoinen vahva perusta yhtäältä niin kuin kulttuurissa, kaikessa taiteessa, musiikissa. Meitä yhdistää aika lailla sellaiset tekijät, mutta sitten toisaalta tämmöinen perussuomalainen halu ratkaista ongelmia, keksiä uusia asioita. Ja meillä on näistä kaikista niin kuin näiden Francis Garin mainitsemien niin kuin maailmanluokan yritysten lisäksi pienempiä esimerkkejä, jotka on vienyt Suomea eteenpäin nämä 100 vuotta. Aika paljon tästä hyvinvoinnista on perustunut tällaiseen toimintaan. No miten nämä IPR:t sitten? Francis Garin jo mainitsi sen, mikä on IPR:n rooli tässä, ja hän sen elegantisti asetti. Ehkä semmoinen asia, mitä nyt kun ollaan täällä, suuri osa meistä on näiden IPR-asioiden kanssa tekemisissä olevia ihmisiä. Meidän on hyvä muistaa se, että nämä IPR-thän ei sinällään ole sitä luovuutta. Että se luovuus edellyttää niitä luovia ihmisiä, jotka keksii, tekee näitä asioita. Mutta IPR on sitten se tapa, jolla tästä nämä luovuuden hedelmät tuottaa sitten myös taloudellista turvaa sille tekijälle tai yritykselle, joka siihen on panostanut. Eli jossain mielessä IPR on tämmöinen innovointikentän libero, joka yrittää varmistaa, että kun on hienoja tuotoksia saatu, niin siitä myös se hyöty menee niille, jotka sen ansaitsee. Ja sitten jos kansakuntana ajatellaan, on se, että tästä meidän luovuudesta ja innovoinnista syntyvät hedelmät, niin saadaan ne eurotkin tänne Suomeen, vaikka ne tuotteet ja palvelut lähtee maailmalle. Ihan muutama sana, Maria-Leena jo mainitsikin noista hallituksen päätöksistä, mutta ehkä ylipäätäänkin meillähän on nyt niin kuin monta syytä olla optimistisia. Talous on menossa hyvään suuntaan, että pitkästä aikaa nämä ihan ekonomistienkin silmissä rupeaa näyttämään hyvältä tämä Suomen talouden tilanne. Ja kuten Maria-Leena sanoi, niin tässä on eilen valtiovaltakin tehnyt ihan tärkeitäkin päätöksiä. Ehkä on niin kuin julkisuudessa tietysti poliitikot ja muut arvioi sitä, että miten merkittäviä ne oli, mutta siellä oli paljon teemoja, jotka on tärkeitä tälle meidän puolelle. Luovan talouden asia oli esillä, ja se siellä, jos joku jaksaa tutkia, niin siellä niiden budjettilukujen takana oli näitä hallituksen toimintasuunnitelmia, niin siellä luvattiin toteuttaa näitä hiljattain luovan talouden toimintaedellytyksiä pohtineen työryhmän ehdotuksia. Siellä luvattiin katsoa tätä ikuista ongelmaa tekijänoikeustulojen verokohtelosta. Näitä rahallisia satsauksia ehkä näkyy sitten jo otsikoissakin, eli Tekesille, Akatemialle, viennin edistämiseen. Siellä on panostuksia myös niihin kaikkiin asioihin, jotka on relevantteja tämän IPR-maailman kannalta. Että se, mikä olisi ehkä se ajatus itselläni, on se, että tässä olisi Suomessa niin kuin optimismi voittamassa nyt alaa näiden aika synkkien vuosien jälkeen. Ja se jos mikä on sitten otollinen tilanne tämmöiselle IPR-asioidenkin esillä pitämiselle. Mutta haluaisin kuitenkin ihan lyhyesti kääntyä vielä niin kuin historiaan, eli muistuttaa siitä, että jo vuonna 1835 keisarillinen Suomen senaatti perusti tämmöisen manufaktuurijohtokunnan hallinnoimaan. No
tämä oli tosi aiheellinen keskeytys. Kiitos. Ja mä, tätä oli niin kuin pari sivua valmisteltuna tätä historiapuheenvuoroa, mutta mä jätän sen nyt väliin. Ja ajattelin, että me voitaisiin siirtyä päivän agendaan, joka katsoo hirveästi tulevaisuuteen. Eli tämä satavuotiaan hyvinvointi, joka oli mun otsikossa, ehkä viittaa siihenkin, että on vähän indikaatiota siitä, että yhä useampi meistä elää satavuotiaaksi. Ehkä ihan just meistä, mutta... Joo. Hyvä. Hyvä. Nyt meillä on siis loppupäivän... Selvä, hyvä. Mä jään odottamaan sitä teidän ohjelmanumeroa ja käännytään tässä ohjelmassa siis eteenpäin. Ei katsota enää taaksepäin. Eli tämä meidän seuraava teema on terveysteknologiat, mutta jatkammeko ohjelmaa tästä eteenpäin? Suur kiitos Antille.